Eduskuntavaalien ennakkoäänestyksen kynnyksellä tässä ollaan ja olen saanut haastatteluun Kaakkois-Suomen vaalipiiristä keskustan ehdokkaan Hannu Tiusasen numerolla 15. Hannu, vaalikampanjan loppusuora, mitkä fiilikset, kun ennakkoäänestys tässä käynnistyy? Erinomaiset fiilikset, että tässä on työtä tehty jo pitkään ja nythän loppukiri alkaa ja kaikin puoli hyvät fiilikset, kampanjaryhmä on niin sanotusti nyt parhaimmillaan ja tässä tehdään kovasti töitä loppuun asti, että saadaan tietysti oma tulos mahdollisimman hyväksi, mutta samalla keskustan tulos ja saadaan Suomen asiat kuntoon. Niin, ja nuo vaalit käydään nyt uudessa vaalipiirissä, Kaakkois-Suomen vaalipiirissä, eli Etelä-Savon ja Kymenlaakson vaalipiirit yhdistyivät. Kuinka paljon on jo kertynyt kilometriä tässä kampanjan aikana? No vaikea tarkalleen laskea paljon, mutta tuossa yksikin viikko niin tuli yli 3000 kilometriä ja jokaisessa vaalipiirin kunnassa on käyty, että kyllähän se siitä voi jokainen laskea tuhansia kilometrejä pensaan palannut, mutta oleellisen tärkeää on se, että käydään jokaisessa kunnassa, käydään jokaisessa kolkassa, koska tulevat kansanedustajat, ketä nyt valitaankin, niin edustaa koko vaalipiiriä. Täytyy olla jonkunlainen tuntemus kuitenkin koko vaalipiirin asioista ja ihmisten elämisestä siellä. No, kun olet, Hannu, kiertänyt tuota vaalipiiriä, niin mitkä asiat siellä ovat olleet erityisesti kansalaisten mielissä? No muutama asia tietysti nousee erittäin vahvasti, että tiet on semmoinen konkreettinen, mitkä pitää saada kuntoon. Tietysti meillä Etelä-Savossa Viitostie on semmoinen tärkeä, joka pitää saada kuntoon. Mutta tietysti nämä sosiaali- ja terveydenhuoltoasiat puhututtaa, eläkeasiat puhututtaa ja tietysti ylipäätään, että miten me saadaan tämä Suomen talous kuntoon. Että velkaantuminen meidän pitää saada pysähtymään. Ei kertarisäyksen, mutta pidemmällä aikavälillä ja tietysti se on oleellisen tärkeää. Ja kyllä ihmiset siitä niin ymmärtääkin sen tilanteen ja sanoo, että nyt tämä Suomen talous pitää saada kuntoon. Ja nämä muutamat asiat. Tietysti ylipäätään ne ihmisten arkielämän huolet ja murhe nousee, mitä meillä jokaisella on ja ne on tärkeitä asioita, niitä ollaan tässä viemässä eteenpäin. Hannu, nuoresta iästä huolimatta olet toiminut vahvasti järjestötoiminnassa, urheiluseuratoiminnassa ja myöskin Kangasniemen kunnan valtuutettuna. Miten aikana lähdit mukaan politiikkaan ja yleensäkin järjestötoimintaan ja urheiluseuratoimintaan? No se on pitkä tarina, sitä on paljon kysytty, miksi lähtenyt politiikkaan. Et se on aikoinaan 2004 kysyttiin jo alle parikymppisenä ekan kertaa kuntavaaleen eholle, mutta silloin vielä lähtenyt. Mutta Matti Vanhasen presidentinvaalikampanja vei mukanaan ja tässä kohta 10 vuotta on näitä yhteisiä asioita hoidettu. No Kangasniemen Kalskeeseen sitten itse urheilin silloin ja tietysti edelleen urheilin seurassa ja silloin pyydettiin sitten luottamustehtäviä edelleen pyydettiin seuran puheenjohtajaksi ja tietysti oli hienoa 24-vuotiaana lähteä silloin toista 100 vuotta vanha urheiluseura, nyt 111 vuotta vanha urheiluseuran puheenjohtajaksi ja ne on kasvattanut kyllä paljon, että päätöksiä on saanut tehdä ja sitä käytännön arkea tehdä sillä kuntapolitiikassa ja urheiluseuratoiminnassa ja sitä se kansanedustajankin työ on. Arkisia päätöksiä, arkista työtä ja niistä on hyvä ponnistaa kansanedustajuuteenkin. Totta kai, ja myöskin koulutus on kohdalla. Olet yhteiskuntatieteiden maisteri ja hallintotieteiden kandidaatti ja Venäjä-asioihin erikoistunut. Kyllä joo. No, reilu vuosi sitten Joensuusta Itä-Suomen yliopistosta valmistuin ja on käynyt siis Helsingin yliopistoalaisen tämmöisen Alexander-instituutin Venäjä ja Itä-Euroopan tutkimuksen maisterikoulu. Ja se on yksi kysymys tietysti, kun ollaan eritoten Kaakkois-Suomen vaalipiirissä. Nämä Venäjä-kysymykset keskusteluttaa ja tietysti sikäli kun on opiskellut ja perehtynyt, niin pystyy sillä tavalla niin kuin vastailemaan ja keskustelemaan ihmisten kanssa, että mikä siinä Venäjässä se on se todellinen huoli ja murhe. Venäjä ei ole meille uhka sinänsä, mutta kyllä meidän pitää tarkoin tietää, mitä siellä tapahtuu. Ja tietysti ottaa se taloudellinen hyöty, koska se Venäjä siitä jollain aikavälillä kuitenkin lähtee, näin on uskottava, niin lähtee nousuun. Hannu, vaalikampanjan loppusuora. Millainen on tämä niin sanottu loppukiri? Tuleeko kuinka paljon kierrettyä tilaisuuksia? Kyllä niitä tulee kymmeniä, että loppukirjahan pitää olla jykevä ja se tulee yllättäviäkin tilaisuuksia vielä tulee olemaan siellä erilaista Roinila Heikin kanssa tehtävää yhteistyötä. Meillä tulee semmoinen lihatiski lähtee maakuntaa kahtena viimeisenä lauantaina kiertämään ja kovimmat panokset on tässä lopussa, että loppuasti mennään ihan sinne lauantai myöhäiseen yöhön, kun on 18. päivä 4. ja 19.4. sunnuntaina vaalit. Et loppuasti painetaan ja vire on hyvä ja niin sanotusti ehdokas on täydessä iskussa kaikin puolin ja tervetuloa tukijoukkoihin kaikille. Meillä on hyvä meininki päällä koko vaalipiirissä. Kiitos Hannu Tiusanen.
kiitoksia tästä ja kuulijoille oikein hyvää vaalikevättä ja käykääpä äänestämässä.